Jumalalla on kaksi osoitetta. Jumalan kotiosoite on korkeudessa ja pyhyydessä. Siellä, minne katoavan ihmisen, syntisen, ajallisen ihmisen ajatus eikä ymmärrys yllä, ja mihin ihmisillä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta omin avuin ja omin tikapuin nousta. Koska Jumala kuitenkin haluaa luoda yhteyden ihmiseen, ja Jumala rakastaa luomaansa ihmistä, Jumala teki meille toisen osoitteen. Jumala ilmoitti meille toiseksi osoitteekseen, kun Jumala sanoi niin, että Jumala on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Tänne mä luulen, että meillä jokaisella tuntuu jo paljon helpommalta ja kotoisemmalta astua ja lähestyä Jumalaa. Murtuneella mielellä ja särkyneellä sydämellä. Sen tähden sinä, joka tänä päivänä koet kipeyttä oman särkyneisyytesi tai murtuneen mielesi kanssa, voin onnitella sinua siitä, että sinä olet lähellä Jumalaa ja ennen kaikkea se, että Jumala on lähellä sinua. Sinä olet tässä Jumalan työosoitteessa, missä taivaallinen savenvalaja tekee työtään, niin kuin siellä Jeremian kirjassa kerrotaan, millä tavalla Jeremia kehotettiin menemään alas savenvalajan huoneeseen ja katsomaan, millä tavalla savenvalaja näitä astioitaan teki. Siinä on meille paljon oppimista taivaallisesta savenvalajasta ja hänen työtavoistaan ja työmetodeistaan. Sinne meitä tänä päivänä kutsutaan. Jos joku niistä astioista, mitä savenvalaja teki, meni rikki savenvalajan käsissä, hän teki siitä uuden astian, niin kuin tämä savenvalaja tahtoi. Mitään niitä paloja, mitä meidän elämässä on mennyt rikki tässä meidän saviastiassamme, niitä ei heitetä pois, vaan ne talletetaan myöhempää käyttöä varten, jolloin niistä Jumala voi tehdä astioita jaloa käyttöä varten. Missä vaiheessa oletkin tänä päivänä tämän savenvalajan savipöydällä? Ole siellä turvassa, rauhassa. Jumala on sinun kanssasi. Herra Jeesus Kristus, auta meitä tänään tyytymään tähän osaan elämässämme, Jeesus, odottamaan sinua ja luottamaan sinun apusi ja sinun turvaasi. Aamen.